Joten. Koska jotain ei ilmestynyt? Oo, sinä oot ilmestynyt. Nyt. Tumbleweed, tule mukaan. Yes. Pitää olla nopea noitten kanssa. Gosh, darn it. Niitten kanssa pitää olla nopea. Sitten. Ja sinne menee heti seuraava. God damn you. Tule mukaan. Kerätään nyt, kun teitä kerta tulee. Niitä on hyvä olla. Mutta niin, minne? Zoom. There is something there. Kävinkö mä tuolla kahto? Oh no. Tuo pitää käydä kyllä kiertämässä. Prove. Ja tässä oletettavasti ei ole juoksuhiekka. Joo, ei oo. Mitä? God damn birds! Tulevat sieltä ja paskovat niska. Älä vihti. Älä vihti. Death from above. Katsotaan karttaa äkkiä vielä kerkiä mihin suuntaan. Suoraan tänne päin. Ja olisiko tuolla seuraava? Ei. Elikkä tuolla on Kaadescube, mutta me ei sitä vielä todellakaan saada, koska meillä ei ole tarvittavaa tavaraa tuota saada. Tuolla on just se Kaadescube, alright. Takapakkia ja sitten niinku tonne suuntaan. Joo. Tästä pääsee jo mitään hättä. Sitten olisiko tässä ehkä... tähtä! Tai alatähtä siis. Tonnekko. Vähän se... Tuota puskaa kohti. Oh no! Me ollaan suoraan sen alapuolella. Jatketaan vielä matkaa. God damn you! Siellä olisi ötököt, joo. Mistä tonne mennä? Tuolta, okei. Mutta ötököt ensin. Wow, perisemmekin vähän. Ei kuhö. Piti vaan näpäyttää peitä. Right, let's try this. Oh, kaksi kerralla! Kaksi kerralla! Oh! Se oli hyvä! Se oli oikein hyvä! My fucking god, se oli hyvä! kiivetäänpä yläkautta, niin ollaan varmasti linjas. Ei hukuta hiekkaa tai mitään semmoista. Eikö se nyt oo suoraan eteenpäin? Joo, kyllä. Täällä ei oo mitään hättä. Bomb. Here we wait. Come on! And what do we have here? Just melkein varmaan saa sydämiä, joten ei käytetä vielä. Jos sattuu käymään ehkä heikosti tällä... No hei! Oh god! Spin attack oli turhan myöhässä. Ihan aavistuksen verran myöhässä. Ei se haittaa. Ei ne puottanut ees mitään. No joo. Hello, kokeillaan uudestaan. Come on! Ei! Come on, spin attack! Da! You motherfucker! You motherfucker! Okei, ota siitä. Syö se! Opit olemaan. En sinua vastaan kyllä jää tanssiin, koska sinusta tulee turha monta, mutta mitä täällä on linkit soumii? Olisiko se sydämen pala? Oh, kyllä, the piece of a heart! You completed the heart container, your heart capacity will increase by one. Ai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sydäntä linkillä. Oh my goodness. Kelepaa. Kibe bombs. Ja tota niin, olisiko täällä vielä jotain ollut? On, mutta me ei voi olla vielä asialle mitään, joten tännekin pitää tulla myöhemmin sitten uudestaan. Right, elikkä myöhemmin täältä saa jää se Kaadescube, joo. En oo ihan varma kuinka paljon myöhemmin, mutta kuitenkin. Kuitenkin. Ja sitten, ehtimään... Seuraava alue, että mihin pitää mennä.
tästä pääsis turvallisesti täällä pois. Jätetään tuota kautta. Tuonne pakko juosta. Come on! Kyllä jaksaa, Linkki! Oh my lord. Oliko tiukin? I'm sorry, Link. Minä väsytin sinut ihan täysin taas. Show me map. Tuo on käyty. Tonne seuraavana. Elikkä hän päästää sinne näitä pitkin juokse aika näppärästi. Noin. Niin no eihän täällä edes ollut juoksuhiekkaa täällä, joten mitä mä en muuta markkereita laita, mutta... Eipä hän ainakaan eksy. Se on ainakin varmaan siinä. Wow, dude! Noita pystyy tolleen väistelemään, jos jatkaa pyörimistä ympäri, mutta jos ei jatka, niin käy huonosti. Ja tiedätkö mitä niin käy niille kuin huonosti, sakeli! Perhana! Katsotaanko, kuka pistää kenet matalaksi. Put away for now. Tuolla on switch. Ah, tuolla on se shortcutti. Uusi yritys. Come on. Talokkani. Hyvä. And go! Oi, yes! You caught one sand cicada. Oi, vihdoin ja viime. Minulta pääsi karkuun pari kappaletta, mutta nyt tää on yksi. Enää kaksi lajia puuttuu. Nice. Very nice. Huomaatko sä minut? Et ainakaan vielä. Nyt huomasit. Okei. Okay. Tumbleweed! Tullu mukka! You motherfucker! Noni, törmäähän johonkin. Eikö sulta loppuu virta kohta? Nyt sulta loppuu virta. Die! Scumbag! Sitten... päästään tallentamassa käymään. Good riddance. Ehdottomasti välitallennus tässä vaiheessa. Kaikki jotoikat, kaikki talteen. Jep. Ja avataan shortcutti. Ja... Sitten mennään käymään tuolla seuraavalla alueella. Seuraava mini dungeon-ish, mikä onka. Että päästään... avaamaan seuraava semmonen... sirkuitti tai mikä onka. Semmonen, mikä me hoidettiin edellisessä mini-dungeonissa. Samantapainen on täällä. Jossain. It's somewhere, yeah? Bombable rocks. Täällä ainakin ottaa. Sinä oot ainakin täällä. Oh, come on! Tää, liian aikasi. Noin. Missä tää on 42 rupees? Yeah, yes. Noin. Ota vain! Ota! Jaha, uudesta. Sakeli! Sinun kanssa. Sitten kai ette puotakaan mulle koskaan mitään. Oh, bombeja. Bombs away. Joten... ei. Bombs. Laita vaan. Tuskin tossa on vielä... semmoista... timeshiftiä, mutta semmohan se on tarkistaa. Joo, no, ei ollu. So it might be there. Hyökkääkö kimppu, come on! Ei sakkeli! Tai! Aika pätevä tuo kilipi, niinku huomaa, se blokkaa melko ahkerasti kaikki. Tommosenkin tyypin, kun se sieltä rollaa tulemaan 1000 ja 100, niin ei haittaa. Kilipi hoittaa. Ja tuonne... Tullaan kyllä vähän huonossa paikassa väistää tuo pommi. Repeats? Joo. Oliko siellä mitään? Äläpä! Hei, motherfucker! Älä Linkki huku sinne! Ei! Jumalan kautta, mikä äijä! Saakeli vietä, minä näytän sulle. Tulehan täällä käymään. Come on, motherfucker!
Minä pian kaikkensa rauhassa jotain sinun päivittä. Noniin. Tätä ylöspäin. Ylöspäin liikki. Ei sitten. Ai. Näin kyllä tapaa sinut tuon jälkeen. Helkkari, hukutit linkin tuonne sakeli. Hietikko, minä en tykännyt yhtään tommosesta. Come on, come on. Niin. Motherfucker. Who's the man? Eikä siellä ees ollut sitä mitään. No well the fuck. Aina me oltais voitu tuota käyttää ehkä, jos vielä kerkii. Platformina, että päästään tänne. Opa! Viskat. Jos tuossa olisi Time Shift Stone, olisiko mitään? No räjää. Olihan siellä. Erät! Heitä! Miten tuo kuoli? Se asui tonnekin se räjäys varmaan. En tii, kuoli kuitenkin. Kelepä on minulla. Noi. Nyt on rauhallista. Ah, tuolla on aari. Se on treasure. Stealth attack, motherfucker! Get wrecked, son! No. Huomasin kuitenkin, ei se haittaa. Ai. Ota kaiken varalta sydän. Joo. No. Ei ole vielä huomannut. No niin, op. Link. Minä pidän tätä niin ylhäällä kuin pystyy. No se lähti. What do we have here? Olisiko 20 lisää? Ah, vitonen. Okei. Okay. Blue Ruffy. Nice. Ei huono. Mutta mitä olisi voinut tehdä täällä ylempänä ehkä? Vai pääseekö ylempänä sen? Ei. Joten. Sinnekään pääse. Wait, what? Ah, meidän pitää varmaankin Time Shift Stone aktivoida vasta sitten, kun me ollaan tarpeeksi kaukana täältä. Noni. Kill him. Elikkä se aktivoidaan vasta myöhemmin. Joo. I guess, jos ei päästä jotain kautta ylös. No ei kyllä pääse. Joten, Beedle, otetaanpa uusiksi. Se aktivoidaan vasta jälkeenpäin tuo. Noin. Ja sitten mentiin. Meinasitko tulla? Meinasit. Mitä? Mitä helekkaria? Motherfucker! Mitä sä... Mitä? Että pitäisi tuohon reunalle jäädä, mutta se ei välittänyt mistään reunasta. Se tuli päälle kuin yleinen syytte. Riittää... Oi! Mistä tänne? Tuskin sä Time Shift Stonein läpi tuut. Älä persona vetäjä, jos tuut. Okei, mennä. Valaaminen, jos se sattuu tämäkin tulleen täältä läpi. Tuosta ylite. Tukko ylite. Tule! Motherfucker! Mikä mun nimi on? Kyyti Link, kyyti. Päästään helpommin tänne päin. Niin näinhän se pitääkin mennä. Ei muuten pääsis. Tänne perille asti siis. Joo, no niin, kiitos. You served your purpose.
Voisiko antaa pommeja kenties? Nope. Ei sovittu. Ehkä mitä me tähän laitetaan? Ehkä pommi? Maybe. Jos sitä on hyötyä. Well. Yksi rupii. No, siitä oli hirmuisesti hyötyä, vai mitä? Iloinen, että käytin sen yhden pommin. Ei vielä. No, nyt oli paljon parempi. Hetki aikaa pitää malta ottaa, mutta nyt ei malta ottaa, mitä siellä on. Siellä on! Wait, what? Eldinore. We're not in Eldin. No okei, okay, leppa, otan. Thank you. 4 paletta. Cool beans. Jep. Elikkä voinko me tämä ehkä työntää alas? Joo, voi. Shortcut, joo. Ja nyt me käytetään vasta tämä Time Shift Stone täältä. No, minne sä menet? It's right there! Hei, minä koitan kääntää sinua. Käänny. Eläpä käänny. Motherfucker, miksi? No, pysy center. Pysy. Noin, kiitos. No niin, nyt se menee järkevämmin. Yritin ohjata, niin se ei halunnut mennä oikeaan suuntaan. Ja tuo meni kyllä läpi. Näitte teki. Se meni läpi. Se meni niin läpi. Nyt tos. God fucking damn it. Derping around. Mutta kysymys kuuluu, miten me saadaan tänne semmonen kaveri? Pitääkö meidän kuljettaa se koko tämä matka? Vai voitaisko me vaan piitlellä se tästä tällainen? Tällä ei kuljettaa. Tulehan mukaan. Mennäänpä käymään täällä yläpuolen kautta, jos sattuu loppuun virta piitlellä. Niin ei putua sitten tuonne rotko. Joo. Jääpä sinne ottamaan. Ei siitä virta loppunut piitlestä, mutta kaiken varalta. Eiku ylöspäin kiipeltäkin. Noin. Saihan tämä hoidettu ja nyt pitää varua, ettei tuota tapeta sillä trustilla, kun mä veikkaan, että sekin voi olla mahdollista. Tai sitten... mä veikkaan, että on liian ahasta. Siinä vaan. Mene! Älä mene! Keilaamista. No niin, sähkö tähän itse. No kyllä sinä oisit ollut jo siellä. Mene! Shoo! Go there! Pikku tarkkaa homma. Sano minun. No joo. No. Ei tarvi. Ja se olikin vissiin siinä, tämä alue. Pretty much. Täällä on tosin täällä on vielä arkkuja. 5 rupiaa, yay! More money. Mitä täällä isossa vuorosta? What could it be? Link, mitä siellä on? You got a monster horn! No, onko näitäkin ensimmäinen itse asiassa nyt? You might find it use for this as a material. Kyllä löytyy. Kyllä, ensimmäinen noita. Cool. Noita on tullut vastaan, mutta niitä ei ollut mahdollista saada vielä. Mutta myöhemmin. Myöhemmin kyllä. Noin. 2/3. Ja sitten viimeistä mehtästä. Onko täältäkin kaikki arteet? On! Every last treasure. Cool. Pistää mekka pois. Mekka pois, Linkki. Ei tarvita väkivaltaa. Vielä. Sinne. Ja sitten voidaankin lähteä täältä vaan. Pois, eipä täällä muuta. Tällä hetkellä on. Hei. Jep. Mennään. Onko tässä muuten bird statue ulkopuolella? Taitaa olla, niin voidaan pitää välitallennuskin. Onko? On, hyvä. Good riddance. Ja missähän se viimeinen oli? Brr.
Sehän on... melko paljon tonne suuntaan. Joo. Pick up all, motherfucker! Mitä? Mä kävelisin päältä. Fool! You're an idiot! You idiot! I'm sorry. I didn't mean it. Of course you did it. Nyt kun meillä on tuo shortcutti, niin olisiko... Niin olisiko meillä täällä jotakin mahdollista nyt tehdä? Ei varmaankaan yhtäkkiä mitään. Ei kai. Joo, menemme vaan. Täällä on turvallisempi täällä kulkea. Enämpi reittejä. Tai siis enämpi semmosia reittejä, missä voi kulkea. Ilman, että tulee heti juoksuhiekkaa jalkojalla. Ja then joo. God damn it, tumbleweed. Joten mitä kautta? Ku map piti laittaa. Se on... tuolla on jotain. What's there? Onko siellä se viimeinen paikka itse asiassa? Could be? Mikä on tämä X? Mitä on täällä? Kyllä tuo pitää käydä ensin tutkia, että mitä täällä. Hetkinen. Se on niinku... onko se... onko se itse asiassa se viimeinen... alue, missä pitää käydä aktivoimassa semmonen sydämi, jota päästään temppeliin. En oo ihan varma nyt tästä asiasta. Sekin osoittaa tonne suuntaan. Hetkinen. Joo, tuo on tossa, joo, mutta siis... se on tuolla. Miten me sinne mentäs nätisti? Mahdollisesti pääsee kiertään ehkä. Maybe. Oh hello. Tule nyt sinäkin mukaan. No, se tuli nätisti. One blessed butterfly. Näitäkin on varmaan hirmuinen läjäjä, mutta ei se haittaa. Onpahan valmiiksi. Niitä on 8. Ei huono. Mitä? Mitä näkyy? Ah, Goddess Cube. Sitä ei vielä saattu siihen. Tuolla on jälleen yksi Ember Relic. Joo. Tuota kyllä ei tuota aaretta vielä saa. Gosh darn it. Blöppöpö. Olisiko mä sitä shortcuttia ehkä pitänyt käyttää, että olisi päästy eteenpäin? Maybe. Onko se tonne päin? Se on tuolla. Okei. Tässä vissiinkään ei ole juoksuhiekka. Ei oo. Joten... Tuonne päästään jotain tutkiin tosi. Joten tutkitaan jotain siellä. Sitten otetaan näitä muutama tasku. Kunhan tuo lintu ei tuu mielellään tuolta härnäämään. Niin kun se näköjään taitaa tulla. Motherfucker. Joo, 2kin! Hieno! Au! You fuckers! Mennäpä tuonne. Hyvä. Place. Come on, tee mulle suoja. Tee mulle suoja. Mikä siellä on? Siellä on... mikä siellä on? Timeshift Stonika. Okei. Mysterious. Come on, tonne päin. Eiku heitä! Noin! No, heitä vaan se seuraavakin. Anna mennä vaan linkin. Sinne vaan. Ja, se on tuolla toi viimeinen. No niin. Otetaan tuo, kun se kertoo. Tarjolla. Me saadaan tää viimeinenkin aktivoitua aika nätisti.
Tää oli kaikkein helpoin itse asiassa tämä. Vissiin se ensimmäinen, joka olisi pitänyt tehdä, mä tein sen nyt viimeisenä. No ei sillä ole niin väliä. Kuhan ne tekee. That's what matters. Joo. Mastering all three remote pro nodes have been activated. No kiitos, minäkin osaan laskea. Please make your way to the power generator in front of a Lanarium mining facility. Näin mä tehdään. Mutta ensin mä käydään kyllä tutkiin, koska tuolla oli yksi alue, missä ei olla vielä käyty. Eli se on tästä... Jotenkin pitäisi päästä tonne ylös. Somehow. Ei kun ei me veneellä päästä sinne, nythän mä muistan, tässä oli ne... Tässä oli justiinsa ne kivet, minkä päällä itse hyppeli, ja täällä oli semmonen merkki, miten yhtä itemiä pystyy käyttämään täällä maailmassa, joten me ei sinne mennäkään. Koska meillä ei ole sinne tarvittavaa tavaraa vielä. Joten... pääseekö tosta ylös? Pääse. Mutta menemme tosta. Oh no, missä? Oh no no no! Fuck! No, rauhallisesti nyt pitää juosta. Motherfucker, ei! Älä linkki vaan huku! Älä huku! Älä huku sinne hiekkaan! Juman kautta! Kun on niin vaikee. Nyt kahtottaa. Ja nyt merkattaa. Tuonne päin. No niin. Fuckers. How dare you disturb my peace? Perhana linnut. Ja nyt on kyllä pakko käydä hetken aikaa istumassa ja ihmettelemässä tätä ikävää asiaa. Juomataukolinkki. Nyt jos koskaan. Ai ai ai. Eikä siinä. Nyt voidaan jatkaa. Noin. Ja nyt tulee aika perhanaan eeppinen skene. Se keretään kyllä vielä kahtua, niin kuin on jälleen kerran episodi täynnä. Itse asiassa se kaksikin. Eli... Mitkä muistas nämä? Katsotaanpa kartasta. Joo, minä tiedän. Minä olin justiinsa kahtomassa kartasta, että missä ne on. Please, I know what I'm doing. Tuli tuone. Eli 12. Sitten 1, 2, 3, 4 tuli. Thunder kello 12, tuli kello 4 ja kuten nyt vesi kello 9. Okei. Okay. Know what I'm doing. Elikkä... Thunder? Mitä? Mikä siinä on ekana? Vesi. Vesi kello 9. Tuli kello 4 ja Thunder kello 12. Noin. Done and done. Ja nyt meille vasta aukeaa nimittäin se temppeli, mihin meidän pitää mennä. Herra jestas, nyt vasta päästään sinne temppeliin itsessä, niin kyllähän tää on pitkä alue. Kauan saa kulumaan täällä aikaa, niin kuin huomaa. Well, it's about time! okay. Ain't that epic? Sitten kun muistas, että oliko täällä... Kipehä ylös, joo. Oliko täällä jotain mahdollista tutkia ennen kuin mennään temppeliin itsessään sisälle? No varma, niin käydään tarkistuskierros tekki. Säkelin linnut. Ne huomasi minut, ne linnut. Häh? That's new. Joo, ei täällä tainnut mitään olla. Nope. Okei. Okay. Unless? Nope. Unless? Nope. Huh? You hop. Jaksaa linkki. Sinne vaan. Ja sit. The next temple. Oh yeah. Nyt se alkaa. Vai alkaisiko? Hetkinen.
Itse asiassa meillä on homma mahdollista laittaa tässä paussille. Kyllä me laitetaan itse asiassa nyt Legend of Zelda Skyward Sword pelaaminen tässä paussille. Meikäläinen käväisee tuossa vielä tallentamassa ja sitten ensi kerralla kun palataan ruutuun, niin me mahdollisesti saatetaan käydä tuo about 600 rupia tuhulaamassa Skyloftissa. En oo ihan varma. Mielellään se tonni kuitenkin olisi, että sais uuden Heart Containerin linkille täyteen sieltä ostettua sen Heart Medalin Beatleltä. Elikkä mahdollisesti se hoidetaan vasta sitten tämän temppelin jälkeen. Mutta joo, katsotaan nyt, että mitä tehdään, niin vasta ensi kerralla. Tältä erää Armukit ja kuittaa. Kiitoksia oikein paljon seurastanne. Over and out.